Tässä leiritoimituksesta olemme saaneet erittäin hyviä vihjeitä. Meillä on 2 henkilöä, jotka eivät halua paljastaa nimensä. He näyttävät erilaisia vihjeitä. Minnan kanttiiniluolassa taitaa olla salamyhkäistä asiaa. Pidetään matalaa profiilia, seurataan näitä ihmisiä. He eivät halua turvallisuussyistä nimeään julkisuuteen. He toimivat erittäin ketterästi. He ovat tämän tehneet aikaisemmin. Lehtitoimitus seuraa. Minne he johtavat meidät? Minnan salaisuudet taitavat paljastua. Mitä näemmekään? Vannoutunut lukko-fani. Lukko on auki. Hunajata. Ja Poriin. Pata S. Mistä on kyse? Kuka on? Henkilöt naamioiden takaa. Emme voi paljastaa heitä. Tästä Tämä mysteeri taitaa olla selvitetty. Minna ei ole lukkofani. Leirilehtitoimitus lopettaa tähän turvallisuussyistä. Poistumme paikalta ja katsomme seuraamukset jälkeenpäin. Nyt on suuri salaisuus paljastettu.